Nuoruusaikaisesta urheilusta minulla on muistona polvivika, jonka takia olen joskus joutunut vaikeuksiin. Polvi saattoi kestää kovissakin koetuksissa ideaalisiteen avulla, mutta joskus sidekään ei auttanut. Helppokulkuisissakin maastoissa saattoi matkanteko katketa, kun en muistanut varoa. Kerran astuin huolimattomasti eteen sattuneen lieon maassa makaavan puurungon yli ja kantapää tärähti maahan niin, että polvi ilmaisi vikansa, nyrjähti ja tulvahti vettä täyteen. Jäin paikalle huojumaan terveen jalan varassa ja suostuttelemaan viallista polvea tottelemaan. Joskus ennenkin oli käynyt samoin ja aina olin jotenkin selviytynyt, minkä vuoksi en nytkään säikähtänyt. Jostakin nuoruusajan mielikirjoistani on jäänyt muistin neuvo. Aina se on jokin keino ja luja sydän löytää sen. Kovissa koetuksissa sen aina muistin, niin nytkin. Ja niin kävi, että jonkun aikaa kävelemään opeteltuani ja ideaalisidettä paranneltuani pääsinkin jotenkin laahautumaan eteenpäin. Kun vielä löysin tukevan kepin avukseni, taival alkoi taittua vaikkakin hitaasti ja tuskallisesti. Tiesin, että muutaman kilometrin päässä oli poropirtti, johon olinkin ollut pyrkimässä yöksi. Päätin, että sinne on päästävä. Metri metriltä matka jatkui, taistellen ja ponnistellen. Lopulta kilpailin pimeän kanssa. Oli mustan kuun aika ja taivas pilvessä. Tiesin, että tässä kilpailussa hävittyäni minun oli jäätävä yöksi tulille, jota en olisi halunnut. Voitinkin kilpailun. Kun lähestyin kämppää, oli kuitenkin jo niin pimeä, että tähyllin toivekkana nousisiko kämpän savutorvesta säkeniä. Ei noussut, mutta kämppä otti minut kuitenkin ystävällisesti vastaan. Kämpän lähettyvillä oli läjä hyviä tervaksia ja kämpän takana vilkkui vettä. Siellä oli suuren joen latvahaara, johon myös sisältyi lupaus. Siinä missä vesi vilkkui oli hyvä kalapaikka, joka tarjoutui käytettäväkseni, joten nälkäkuulema ei ainakaan lähiaikoina ollut uhkaamassa. Kun sain tuleen piisin, päästin polven siten puristuksesta ja oikeine ritsille lepäilemään ja harkitsemaan. Nälkäkin oli, mutta polven särky oli niin ankara ja voimat niin vähissä, ettei jaksanut heti ryhtyä aterioimaan. Sitä paitsi eväitä en ollut varannut viipymiseen. Eväitten säännöstelemiseen ja säästämiseen oli heti ryhdyttävä. Aikaisempi kokemus oli minulle osoittanut, että parin kolmen päivän lepo oli jalalle hyvää lääkettä. Kun olin makulla, jalka hieman koholla, pehmeällä alustalla, vesi katosi vähitellen polvesta ja särkykin vaimeni. Kun kämpässä oli useita taljoja, rakensin niistä jalalleni tarkoituksenmukaisen alustan. Ankara särky esti pääsemästä uneen ja puitakin oli aika ajoin käytävä lisäämässä piisiin. Vasta päivän alkaessa valjeta vaivui jonkinlaiseen horrokseen.
Heräsin ja huomasin, etten ollutkaan enää yksin. Joku ihminen puuhaili luonani ja kyseli minulta jotakin, mihin en osannut vastata. Kyselijä oli nuori mies ja minulle hyvin tuttu. Ihastuin kovasti, mutta samalla säikähdin. Käsitin, ettei se mitä näin voinut olla totta. Miehen kasvot olivat tutut. Olisin tuntenut ne tuhansien joukosta. Mies oli varmasti Pauli, jonka kanssa oli muutaman kesän ja syksyn kulkenut Kairaa. Mutta tiesin, että Pauli oli kuollut, kaatunut talvisodassa. Jotakin oli hullusti. Oliko Pauli tosiaan tuossa? Olenko minä elossa vai jo kuollut? Ajattelin kauhuissani. Ajattelin, että kun nukun oikealla tavalla, oikeata unta ja sen jälkeen herään, mies on poissa, näky kadonnut. Kun oli syönyt ja kahvinsa juonut, lisäsi puita piisiin ja meni sitten ulos. Miehen askeleet kuuluivat ulkoa ja sitten hakkuuta. Mies hakkasi tervaspinon luona. Rautin silmieni ja katsoin uteliaana. Pyssy siinä oli ja laukku näkyi auringon valossa. Oli käden ulottuvilla. Liikahdin ja kosketin laukkua. Kävi selväksi, etten uneksunut, että se mitä näin oli varmaa ja totta. Miehen pannunkin näin piisireunalla ja pöydällä miehen eväitä, rasiankin. Nukkuessani oli kämppään tullut vieras. Se oli varmaankin varmempi. Vieras oli nyt ulkona ja sen hakkuu kuului sieltä. Olin maan kamaralla tutussa inhimillisen kärsimyksen maassa. Paulin oli löytänyt muutamasta savotasta vuonna 1938. Majallessani savotan pääpirtillä ja kalastellessani harreja läheisestä virrasta. Pauli oli toverinani. Missä ajatellaan? Ja siellä nuo metsän metsätien kun kahden sen kun kanssas kuljin kerran ennen. Kun myöhemmin siirryin työmaalta ulommas metsiä arvioimaan ja tulevia hakkuita suunnittelemaan,
Pauli tuli toverikseni ja yhdessä sitten elimme ja asuimme Kairassa lumille asti. Alussa ollessamme yhdessä, Pauli vaikutti iloiselta ja terveeltä, elämänhaluiselta nuorukaiselta, juuri sellaiselta, jonka kanssa Kairassa viihtyy. Koskaan hän ei ollut niin väsynyt, ettei olisi ollut valmis vaikka yöllä kesken unia lähtemään kanssani kalalle. Saattoi hän viihtyä yksinkin kalavesillä minun nukkuessani, ja hänellä oli silmää keksimään parhaat kalavedet. Pian kuitenkin näin, ettei Pauli ollut aivan tavallinen. Joskus hän sulkeutui ja näytti jotakin mietiskelevän itsekseen ja vaikutti surulliseltakin. Varovasti kyselin ja tarkkaillen koitin päästä perille pojan salaisuuksista, mutta hän osoittautui haluttomaksi kertomaan itsestään ja kohtalostaan. Myöhemmin syksyllä Pauli taas kävi mietiskeleväksi ja uteliaisuuteni hänestä heräsi uudelleen. Huomasin kerran sattumalta, että pojalla oli mukanaan Raamattu. Asustimme silloin muutamassa porokämpässä, jonka ympäristömetsissä oli työmaamme. Oli sunnuntaipäivä ja olin yksin Paulin lähdettyä pyssyinen lintuja haeskelemaan. Kirja oli pojalla kai unohtunut pöydälle. Uteliaana tartuin siihen. Kirja oli kulunut. Ja sitä selaillessani näin siellä täällä alleviivauksia. Oliko alleviivaukset tehnyt Pauli tai joku muu, se ei selvinnyt, eikä selvinnyt muutakaan. Varmalta kuitenkin tuntui, että kirja kuului Paulin salaisuuksiin. Salaisuuksien verho alkoi sen jälkeen aueta.
Pauli vihdoin avautui. Seurannutta keskusteluamme en tarkoin muista, mutta yllätyin kovasti, kun Pauli sanoi, että hän oli päättänyt kieltäytyä suorittamasta asevelvollisuuttaan. Kutsunta oli jo lähellä ja hän oli tehnyt ratkaisunsa. Hän sanoi paljon asioita harkinneensa sen vuoksi Raamattuakin tutkineensa. Raamattua hän sanoi vartavasti lainanneensa sisareltaan. Pauli luki minulle muutamia alleviivaamiaan kohtia, mutta hyvinkin tuttuja. Niissä kiellettiin tappamasta toista ihmistä, käskettiin rakastaa vihollisia ja rukoilla heidän puolestaan. Kääntää toinenkin poski sille, joka löi. Erikoisesti näihin kohtiin Pauli odotti minulta selitystä. Yllättävät tapahtumat veivät niin huomioni, että miltei unohdin polvivikani ja sen aiheuttamat vaikeudet. Kun taas tilanne muistin, huomasin ilokseni, että polven kipu olikin jo huomattavasti heikentynyt. Käsin koetellen kävi selville, että turvotuskin oli jo alennut. Jalan liikutteleminenkaan ei ollut enää niin vaikeata ja tuskallista kuin kämppään tullessani. Päätin kuitenkin olla vielä makulla, rasittaa jalkaa niin vähän kuin suinkin. Odotella ainakin niin kauan, että vesi polvesta katoaisi kokonaan. Eihän minulla ollut enää hätää, kun olin saanut ihmisapua, toverin. Kuka lieneekin? Pauli se ei voinut olla. Paulihan nukkui pitkään untaan omaa valkoisen ristinsä alla sankarihaudassa. Jännityksen vallassa kuuntelin miehen puhetta, yhä ihmetellen kuinka kaikki miehessä, ääni, ilme ja liikkeet olivat Paulia. Jatkuvasti olin hämilläni ja ihmeissäni. Käsitin kuitenkin siitä, mitä kuulin, että minulla oli onnea. Ellei jalka paranisi ajoissa, en ainakaan kairaan kuolisi. Sain myös kuulla, että miehellä oli evästä minunkin varalleni, ainakin joksikin päiväksi, voita ja leipää, kahviakin. Koirakin miehellä oli ollut, mutta se oli hänen matkastaan jonnekin häipynyt. Mies arveli, että se oli joutunut hirven tai jonkin pedon jäljille, mutta hän oli varma, että koira hänet vielä hakisi. Oli ehkä jo ennen iltaa kämpässä. Jäätyäni yksin olin yhä hämmennyksen vallassa. Ihmettelin jatkuvasti, mihin olin joutunut ja mitä oli tapahtumassa. Olinko todella valveilla vai näinkö sittenkin unta? Onko todellisuus tarua ihmeellisempi? Silmäillessäni ympärilleni huomasin jälleen vieraan pyssyn ja katsellessani se näytti sekin tutulta. Uteliaisuuteni pani minut liikkeelle hyppimään terveen jalkani varassa pyssyn luo ja sitä tarkastelemaan. Heti kun pyssy oli kädessäni, näin, että se oli kuin olikin sama, joka monet vuodet oli ollut omanani, minkä oli lahjoittanut Paulille. Mies asettui taljalle viereeni ja imeskeli siinä piippuaan.
Aloin kysellä, mistä mies oli, ja udella muitakin tietoja, jotka ehkä ratkaisivat miehen arvoituksen. Mies oli sallalaisia, ja hänen synnyinseutunsa kylinen, vaaroinen ja vesinen oli jäänyt rajan taakse. Kun sen kuulin, kysyin suoraan, tunsiko hän Paulin. Mies hätkähti, nousi istumaan ja äänähti. Paulin. Sen jälkeen hän vaikeni ja tarkasteli minua. Oli sen näköinen kuin vasta unesta herännyt. Paulin. Ja toki, hän äänteli ja jatkoi. Minulla oli kaksoisveli, jonka nimi oli Pauli. Kaatui talvisodassa. Mutta oletko sinä? Hän mainitsi nimeni. Thank you.
Tauno katsahti minuun ja sanoi, olipa hyvä, että tapasimme. Pauli muisteli yhdessä oloanne Kairassa, sanoi, että jos tapaat sen ihmisen, kiitä häntä ja vie terveiseni. Yöllä koira saapui ja seuraavana aamuna Tauno lähti koiransa kanssa Kairaan työtänsä jatkamaan minun jäädessäni kämppään. Nyt viimeisellä vedenjakajalla huomaan, että Pauli oli yksi niistä ihmisistä, jotka olivat piirrelleet lähtemättömiä jälkiä sieluuni kirkastuviin maisemiin.